Tänään on se päivä, kuten ihan mitä haluun. Tänään jos en haluu, en aio pestä ees kaluu. Huomenna tulee paluu arke, mut tänään sitten stressaa. Enkä varmaan laittaa tiskei tai kurasit vessaa. Muut voi mennä töihin ja muut voi mennä treenaa. Muut voi syödä rahkaa ja muut voi jörni leenaa. Mulla on nyt shitty päivä, tänään raavin vaan mun kivi. Jos sä kysyt, mitä aion duunaa, vastaan sulle ei kattois mini. Tikaa, nautaa, mitä nyt on kauraa, pekoni, chili, venyttele mun pili. Sano mitä sanot, mulla vastaanotin tukossa, tänään on kotona ja mulla on ovi lukossa. On talkkari duunissa, mä katon Netflixi uunissa. On niin chilli kun papi, tänään syön ainakin 100 hot dogi. Hopi hopi, mulla on kiire, relaa. Mieru merkkareissa en ri pelaa. Freeman on liikaa, kenen vedä viinaa. No pari keinoa, kappaina hiivoo. Tänään ei jaksa, mitä mitä kiivailuu. Kato vaan kun kanna paistuu. En jaksa vaihtaa ees kanavaa. Kysy paljon kello on, mä vastaan Kanadaa. Herra tiskillä sano pipi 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 pipi. Mä laitan sen mikrouuniin. Kuklaa, hormon, sokeri ja rasvaa. Suolaa, kolaa ja makkara kasvaa. Mutta ehkä tää nyt on vaan semmonen kausi. Semmonen siitti kausi. Kyllä mä vielä skarppaan. Kaikki haluni täytän tänään.